Tällä kertaa meillä onkin jotain erittäin harvinaista Suomen maaperällä, eli Porsche Master. Näitä ei kyllä montaa kymmentä kappaletta löydy täältä, mutta kuulemma tällä lähitienolla niitä on peräti 3 kappaletta. Porsche Master 418 sai lempinimen Miljoona perä, koska sen myyntihinta Suomessa oli 1 000 000 markkaa. Paljonkohan isännän olisi pitänyt viedä viljaa ja puuta kauppaan, jotta olisi pystynyt ajamaan tällä pihalle? Porsche Masterissa oli paljon erilaisia varusteita, kuten kaksoiskytkin, turbiinikytkin, ajovoimanotto ja edessä oli etuvoimanotto, täällä oli voimanotto ja takaa löytyi voimanotto. 540 ja tonninen, eli aivan valtavasti varusteita. Traktori oli suurimmalle osalle meidän pelloistamme aivan liian iso ja kallis. Masterista tulikin viimeisinä vuosina myyntiin V-malli, jossa oli vähemmän vaihteita ja painoakin oli saatu tiputettua muutaman 100 kilon verran. Kaksoiskytkinkin oli myös poistettu. Kuitenkin tätäkään mallia ei meillä myyty kuin muutamia. 60-luvun alussa Mastereita ei ollut valmistettu kuin 200 kappaletta. Master 418 oli valtavasti erilaisia varusteita, kuten kaksoiskytkin, kaksinopeuksinen ulosotto sekä ajovoimanotto. Ulosottoja oli myös keskelle ja eteen. Turbiinikytkin mahdollisti kevyet ja helpot liikkeelle lähdöt sekä suojeli voimansiirtoa rikkoutumiselta. Moottorina on 4-sylinterinen ilmajähdytteinen esikammio diesel, jonka polttoaineen syöttöä hoidetaan Boschin rivipumpuilla. 60-luvulle tultaessa isolla osalla muita traktorivalmistajia oli jo suora suihkutuskoneet, joten moottorin tekniikka oli selkeästi muita jäljessä. Porschella oli hyvin modulaarinen toimintatapa. Moottorit olivat kaikissa malleissa sama, mutta niissä oli vähennetty sylintereitä ja rivipumppukin oli suunniteltu niin, että samat osat kävivät eri moottoreihin. Traktorissa on ZFN 8+4 synkronoimaton vaihteisto. Halvemmassa V-Masterissa oli vain 5+1 vaihteisto. Vaihteet vaihtuvat herkästi ja helposti ja vaikka on synkronoimaton vaihteisto, niin tällä on erittäin helppo vaihtaa. Ei tule rusahduksia, ei mitään. Kaikki loksahtaa todella helposti. Siis sellainen saksalainen täsmällisyys tuosta vaihteistosta huokuu. 50 hevosvoimaa on aika vähän tähän kyseiseen traktoriin. Tuolla kun ajoin, niin oli kyllä aika semmoisen nuhaisen tuntunen, eli Superi tuntui paljon ketterämmältä ja nopeammalta traktorilta kuin tämä Master. Pääsin tällä kertaa ajamaan tätä saksalaisen insinöörin perintöä kapealla hiekkatiellä ja heti jyrkässä alamäessä tuli vastaan mökkiläisiä. Onneksi jarrut olivat kunnossa ja Masteria on erittäin kevyt ohjata hitaassa vauhdissa. Sen ajan isoksi traktoriksi tämä on oikein ketterä ja helppotuntuinen. Vaihteet vaihtuvat täsmällisesti ilman rutinoita, vaikka kyseessä on synkronoimaton laatikko. Traktori ei tunnu kiihtyvän yhtä räväkästi kuin pienempi supermalli, etukammio dieselistä huomaa miten puhditon se on. Mutta jyrkkääkin ylämäkeä menee yllättävän sitkeästi isolla vaihteella. Moottori kiertää hyvin ja kaasupohjassa noin 30 nopeudessa ohjaus on tarkka, eikä väljyyttä tunnu. Tämä Master on entisöity todella tarkasti ja tuntejakin on käytetty useita satoja, sekä eri osia on pitänyt etsiä ympäri Eurooppaa. Kunto on erittäin moitteeton ja maalipinta on alkuperäisen tyyliseksi tehty. Monet yksityiskohdat, kuten pakosarjan suojapelti, on uutta vastaavassa kunnossa. Penkin jousto on luultavasti alkuperäinen, koska pienessäkin pompussa pohjaa ja tuntuu niskanikamissa asti. Porsche-traktorin valmistus loppui 1963, kun Mannesmann päätti, että ei tehdä enää traktoreita, tämä on aivan kannattamaton. Traktorissahan ei ollut kuin Porsche nimenä, eli sehän oli käytännössä Allgaier, missä oli vähän
Ferdinand Porschen kädenjälkeä, mutta kuitenkin käytännössä täysin erillään koko Porsche-automerkistä. Ja kun traktorivalmistus siirtyi Mannesmannille, niin se oli vielä kauempana. Ja Mannesmann ei todellakaan halua tehdä tappiota, niin loppui myös traktorivalmistus. Tämä kyseinen Master on Maskuksessa myynnissä ja löytyy Jyväskylän läheltä. Harvinainen traktori, joka on entisöity näyttävän näköiseksi ja on alkuperäistä vastaavassa kunnossa. Mannesmann-konserni lopetti Porsche-traktorin valmistamisen kannattamattomana 1963. Porsche ei ollut traktorissa kuin nimenä, pohja oli kokonaan Alcaierin tekemä, jossa oli vain Ferdinand Porschen pieni kädenjälki ja ajatus kansan traktorista. Alcaier ei innostunut alkuvuosien huonosta myynnistä ja valmistus siirrettiin Mannesmannin alle. Kuitenkaan myyntiä ei saatu koskaan lentoon ja loppui 10 vuoden valmistamisen jälkeen. Mitä jos Ferdinand Porsche ei olisikaan kuollut, olisiko kansantraktorin unelma säilynyt? Minä ainakin olisin halunnut nähdä Porsche-traktorin kehityksen kaaren. Ajatus traktorista nykypäivänä, mitä kuka tahansa osaisi ajaa, ja laatu olisi ihan eri luokassa kuin kilpailijoilla. Toki hintakin olisi omissa sfääreissä. Porsche-traktori syntyi kansanauton sivutuotteena, mutta maailman muuttuessa ja Saksan hävittyä sodan tuli Porsche-traktorin ajatukselle niin valtava muutos, ettei se kestänyt siinä mukana. Nykyistä tuotantoa jatkettiin siinä toivossa, että myynti olisi lähtenyt nousuun, mutta sitä ei koskaan tapahtunut.